Kumituslaiva. Onks ne kavereita? Vissiin. Hello. Excuse me? I got Oh, that. so sorry to bother you, but the captain would like a word. Kapteeni. Well now, look who's back to meddle in my affairs. Ye must be even more stupid than you look. Kuulit sä mitä sano sulle? Belongs to me. Vittu. No älä! Jumalauta. Nyt lähti vittu. Rupeeks vittu lemaa vittu? Tärrätänkö niin? Mikä vittu sulla on ongelma? Se oli vahinko. Look. Ai vittu peli! Mitä vittua sä täällä teet? Kato tää yhtä tuhelua tässä. Nyt onko se joku fidget spinneri? Fidgetti joku juttu sen kädessä kun se värplää tolleen. Ei vittu kaikki vaan hävis. Ja mitäköhän ne muuten sanoo? Niin. Niin, tosiaan. En mä kylkenyt yhtään. Ui, Siellä meni Shooting Star. Mä toivon jotta. Mä toivon kanssa. Joo. Mennäänkö skumbaariin? Moro, mitä äijät vittu? Moro. Joo. Kelle täällä pystyy puhuu? Pst, oisko... Hei. Jatka, oisko neuvoa miten Hello, puhutaan guys. naisille? Pirate leader. Ei kun mä itse asiassa... En mä ehkä halua sulta kysyäkään. Ui, tää on dokke. Kokki. Not so fast. I don't know where you've been, and I really don't care. But if you think you can just waltz back into my kitchen, you can think again. You turn up late for work, you don't wash your hands, you use up all my best ingredients. Me ollaan edes kokkeja, vittuako nää selitit? Feed my prime steak to a bunch of mangy mutts. And if there's one thing I can't stand, it's people who are kind to hungry animals. You're fired! No hele. Oli nopea potku. Se oli ihan helvetin nopea työpaikka, vittu potkut ennen kuin edes... ei vittu työhakemusta laitettu ja saatiin jo potkut. Helvetti. Tää ei näytä hyvältä paikalta. Tää sanoo, että meidän pitäis mennä skumbaariin. Tää yksi kaveri tää pihalla. Tää vasemman puoleen. Joo, tää paikka ei näytä hyvältä. Onks ketään meistä nimitetty kapteeniksi? En mä tiedä. Jos ei ala... Jos ei ala sanaa kuulumaan, niin alkaa luodit tippumaan, onko selvä? 3. Pystyykö kukaan teistä puhuu näin? You'll have to wait for your turn. Okei. We shall begin the 3 legendary trials. There are 3 devilishly difficult trials every pilot must undertake, inspired by the legend of Monkey Island. You must master the sword. And the art of thievery. And the quest. The what? Treasure hunting, you sea urchin. We've been doing this for 33 years, and you're still as clueless as ever. I have a very short attention span. Niin mullakin. You can always ask us for advice. Mä aika varma, että toi oikeanpuolimmainen yrittää iskeä mun. Toi oikeanpuolimmainen kuulostaa ihan sitä Call of Duty zombie, Nikolal hahmolta. Niin kuulostaa mut. Lempparipistooli. Hello, mademoiselle. You are undertaking the 3 trials? Excellent. Then you'll be needing this list. Jaha. I have foreseen much that will aid you in the trials. Even in his slumber, Guybrush will be able to assist you. Huijaa, mikä huijaa. Kato, mä piirsin tissit. Wow! Kato, mä piirsin Pitää Hele piirsi. Oho. Hienot, kato on. Mäkin piirsin. Oi, kato, on ihanan näköistä. Ota, mä katon vähän tarkemmin. On. Ei niin noin pienet ollut. Ei, mut mä katon näin, että mä luulin, että sä piirsit sun kikkeli tonne kulmaan, niin piti katsoa. Vittu.
Se oli onkin vapaa tulla pääsee. Muksu, meidän alttari hetki. Hele on pappi, me päästään naimisiin nyt. Mä menen tänne. Eikö sinä olet pappi? Minä en oo. Sinä olet pappi. Sinä vihit meidät. Mä menen tänne. Meillä mä ryöstän kirkon nopea. Naimisiin päästään. Kuuntelemaan hartaasti pitäisi olla. Tervetuloa tähän suloiseen hetkeen, jossa minä ja... Voi Otso! Voi Otso! Voi Otso! Voi Muksu! Niin kaunista! Ois mulla mun Pussycatkin mukana, mutta ei oo. Se jäi laivaan. Bravo! Ole hyvä, tässä minun onki. Näin vihimme. Minä tarjoan kompassin. Nämä toimikoot rakkauden esineinä. Oi, näillä osoitetaan rakkaus. Rakkaus kertoo suunnan. Oh, tule tänne, oot Hurraa, hurraa. Ja sitten soitetaan suolaulu. Ja matka jatkuu. No niin, lähetään vittuta. Joo. Oli hyvä. Hyvät seremoniat siinä. Toinen tarjoaa virveli ja toinen kompas. No, täällä on meidän mansion, täällä on meidän honeymoon. Se meidän honeymoon lähtee. Hele, tähän sä et haluu mukaan. Mä jään tähän oottamaan. Otan tässä kiltisti. Missä mahtit meidän laivaa, niin... Joo, mä menen. Me mennään meidän honeymoon. No vittu. Ei, joku on meidän huoneessa vittu. Tilasit sä meille stripparin? Hele, tilasit sä meille stripparin, kuinka ihanaa. Kirja tuossa. Oho, Otso. Big Pote. Nyt vähän taskuparasta. Mä saan avaimen. Hei Otso. No. Mä oon valmiina. Heti kun... Mä katsotaan sitä vieressä. Tämä on vain kädessä tämä avaimen. Noin. Noin. Mut ei, mä halusin olla se pikkulusikka. No tuu vee se pikkulusikas, oota. Mä olisin mennä tonne ikkunan taakse katsoa sinne No toi kyllä riittää toi. Miten sä oot tossa nyt? Muksu, miksi musta tuntuu, että joku kattoo meitä? Häh, mitä sä vedot? Veno. Musta tuntuu vähän, että nyt... Vähän pikkaan täältä tälleen. Otso, sä vaan kuvittelet, laita takas nukkumaan. Okei, muru. Mä kuuntelen sinua. Katso, tuolla oven takana joku... Asian! Mitä helvettiä, mitä se tekee meidän honeymoon-spiitissä? Tirkistelee meitä. Pois meidän honeymoon. Pois meidän ytistä, pyrkkele. Mitä? Mulla pitäis olla semmoset rintavaaliaat tässä, mä voisin pitää puhelin vois vaan olla, niin... Mäkin tarviin rintaliit. Valjaat! Lopeta! Onks tää vastatuulet? Oh. Taitaa olla. Mäkin tarviin valjat. Mä oon ihan varma siitä, että kaikki ratsastamisessa, niinku hevosella ratsastamisessa, kaikesta saa niinku oikeesti väännettyä 2 mielestä. Toivo kuuluu tykiääniä. Missä kuuluu tykiääniä? En mä kuullut missä. Edespäin on laivoja. Oho, persees. Edespäin on toinen 2 purjeena. No niin. Noni Muksu, onks sun rekordi päällä? On, se on päällä koko ajan. Mä itse Noniin, hyvä, mulla hyvä. näkyy tossa rekordin vasemmassa yläkulmassa myös hevosella ratsastaminen. Mitä on tapahtunut? Lähetään sitten jokin muu. Ei, kun sinne me mennään. Okei. Onko meillä tykiit ladattuna? On. Mä tuun myöhemmin, heippa. Häh? Älä lähde mihinkään nyt. No vittu kun mun sormeesa.
Sormeen saa sattua, mutta sinä et lähde mihinkään. Luulisin, että sä oot treenannut. Niin. Voi. Nyt vittu heippaa. Voi vittu Otso! Tää on ihan... Ammutaanko me tää alas? Se on tuhoutunut jo. Ammastetaan kaikki me. Kohta oikealla puolella. Ampuu tänne päin toi yksi. Hyvä. Ja mä osuin. Vittu hetkinen! Se on taas sun toinen laiva. Vieressä. Kuinka paljon laivoja täällä on vittu yhtäkkiä? Asuin pari kertaa, että... Osu taas. Joo, mä hoidan. Missä se vuotaa tällä kertaa? Missä vitussa se vuotaa? Ää tän ees osuttu. Tai ei tullu ainakaan reikää. Alkaa loppuu kannonpuolit. Mikä katti mulla on jees? Otit Jack Jackin. Äijä otti Jack Jackin sieltä kantoa. Vittu ne ampuu kyllä korkealle ja huti. Ja perään. Ja perään. Voi tulla vielä jälkeen purjedekaan. Vaillissa cannonball. Meillä lähtee vasta. Oo, mastomaassa. Nosta se äkkiä. Oliko se tästä? Ei se ollut tuosta, se oli tästä. Me korjaa sitten. Takaa tulee yksi paatti. Joo. Nopee, nosta se masto! No kun ei nouse nopeempaa! Noniin. Siihen niin se on korjattu. No se tosta noin, niin sit osu. Mihin se yksi purjainen laiva on lähtenyt? Ruori on joo. Se on meidän takana. Joo, tuo tarvii sniperi tuohon kaveri. Oikea puoli on. Katsotaan, otetaan miehistä mittaa, perkele. Bring it on, motherfuckers! Nää oikein, hei, voi vittu, ja mulla loppuu sit just silloin kuulla, voi vittu. Purja kaatas. Taistaa paatti uppoat. Meikä saatana uppos. Ai. Suuntaan korjaa Miks tää joutui silleen, että me jouduttiin molempia väliin? Ja mä en ymmärrä miten tää meni tällä. Ai, mä oon hengissä. Mä kuolin. Sinä et kuole. Sinä et kuole. Miksi tässä kävi näin päin? Okei, Hele, minä kuolen. Nää kuolin. Me ollaan kaikki ootte kuollut. Joo. Onks meidän laivassa äijä vai? Ei. Oh. Ei. No oli. Ai oli. oli. Mutta käppäs tutkii, löytyykö täältä jostain vähän ruokaa meille? We need food. Onks tässä ruokaa? Vähän pomerangia. No emme ihan matoja syö. Siinä. En mä matoja halua. Ei kun siinä. Otat nyt matoa. Ei. Sinä syöt. Minä hankin sinua varten. Sinä syöt. Tule tänne sieltä.
Äiti, auta mua. Tänne sieltä. Miksi heillä on sun äiti? Tänne sieltä. Laitan korkkuun. Muksu lemppari. Otetaanko Megalodonin tähän väliin? Ei oteta! Mikäs täällä on Megalodonin biisi? Ei oo Megalodonin biisi. Onks se muka tää? Oo. Se on justiinsakin toi. Hyi vittu, lopeta samaan. Mä haluan nähdä Megalodin pitkästä aikaa. Täräytänkö vittu? Täräytänkö? Muksu ei tykkää. Muksu koko ajan kattelee tää vittu mä teen. Äkki ei tuu haittaa. Tuulta purjeisia perkkele äkkiä. Mä tarvin vähän kannun puolelle. Leuna. Oo. Mitä kartta sanoo? En mä tii. Joo, no älä sit mene sinne. On tossa kartassa jotain kivaa paikkaa. Otso. Katsotaan banaani. Mä pistin se mun perseeseen. Äijä sai mustat raidat. Vietän pääkallun tohon laivaan. Jaa. Ne vaihan mun asseen. Minkäs mä otan? Mä otan pisteen. Turbiin saatte. Minä Sival. Ajetaan puihaa jonnekin sijaan Saksaa täällä. Ai mitä oi, vittua? Mitä vittua? Saakeli. Kuoleeko se mitä meille kävi? Mitä meille kävi Missä oot Sao? Mä kuolin. Tää on vittua. Ja oikeastaan mä oikeastaan offerasin jo mun hengen tänne. Mä en tiedä mitä vittua siinä tapahtui. Mä löin vaan jotain ja sitten räjähti. Hei, täällä on kapteeni. Vähän tänne. Onko kiva olla? Häh? Onko kiva olla? Onko kiva olla? Me vaan kiusataan sitä vittu. Nice. Vajubulimi. Nyt meillä on avva. Okei. Joo. Tulkaa kahto. No. Kato mistä toi yksi chesti on. No voi vittu. Se siihen jäi. Helvetin hyvä kysymys. Kääntyä. Kokeile kalastaa. Kyllä se osuu seinään, kyllä se osuu seinään. Mä suoristan. Noniin. Noin. Kato, mä sanoin. Ota mut vielä. Kiitos. Mä otan sun mirri. No ootteko sä käydä myymässä nää? Ihan sama. No, mutta... Sanotaan me kallion läpi. Minä pääsen vetämään stuntille. Ja helposti läpi. Kepeesti menee. Jos sä tästä reijästä ois mahtu, niin on kyllä ihme. Ai mä oon tottunut saamaan pieniä asioita isoon reikä. Voi vittu. No niin, muksu ratissa niin. Hei, mitään helvettiä. Ei tullu suuntaohjeita. Ei tullu suuntaohjeita tähystäjältä, perkele. No ei ole 6 reikää, toi on hyvä.
Ei tullut suuntaohjeita tahysteiltä perin. Ei mitään. Ei tarvii mitään suuntavaihtoja. Sulla oli yksi tehtävä, Ai mun piikki pistää. Tää menee sun piikki, sulla oli yksi tehtävä, saatana. Jumalauta. Nää en mene mitään. Tuohon telttaan. Ei, tää meni sen laiturille tää erikoisarkka. Sulla voi vittu kelle mä myyn tän, saatana. Laiturille. Sinä siellä. Sinä et tosta. Laiturille muksu. Laiturille. Joo. Helvetti. Tällä missä mä oon nyt. Hyvä katsoa, kun muksu käy talolta talolle. Otat sitä? Ei. Otat sitä? Ei. Perkele. Mä yritin tarjota mun pornolehtiä, mutta kukaan ei halunnut ostaa. Ei ollut niin hyvä laatusta. No, ne oli vähän tahmeet, mut... Joulun alla, että kun partiolla lähti myy jotain kynttilöitä talolta ovelta ovelle. Se tulee vastaan. Tuonne myö mennään. Mennään kattoo, mitä sieltä löytyy. Tuullekin on nyt meidän puolella. Eli tämä tarvitsee Megalodon summonaus. Nyt mennään huima vauhtiin. Nyt tuli muuten vähän... Nyt tulee punaista vettä. Tää on kraakeni. Onko? Ei oo. Hele mua pelottaa, hele nyt pidä kädestä kiinni vittu. Tää tulee muuten reikiä. Nyt on muuten psykkoosit. Korjatkaa, mä ohjaan meidät tonne saareen vaan äkkiä. Saat mä vähän jotain veden pois. Mitä vittu? Poistele sä muksu vedet. Muksu, poistele sä vedet. Maheran reijät. Mä ohjaan Patti. Tää vittua täällä tapahtuu, nyt on kyllä niin psykkoosit. Nyt on pahat tilanteet. Nyt on pahat tilanteet, nyt on psykkoosit. Ihan yhtäkkiä, mä mietin tässä, että joo tilaanpa pizzan, mutta... Mä kuolin. Mäkin kuolin. Kine. Mihinkä me jouduttiin? Muksu! Mitä? What? Mikä happening? Älä... En saa teitä pelastettua. Mä hakkaan nää. Oi vittu. Älä oma kello. Mennään vähän oikealle. Hei. Oikealle. No kun se hohtaa tuon oikealle. Kato. Moro. Nyt kuka hyvä kisu. Grr. Toi kuuluu, ei vittu. Kato sitä, kato miltä se näyttää vittu. Tää mä täytyy tulla makkarissa, oota. Tässä mä täytyy tulla makkarissa. Oota, mä näytän sun. Joo. Niin. Jännä. Kaikki muuttuu. Myös minäkin. Oppaaksi vanhemmat värväsin. Oh no. Pullia makua, isompia pipsoja. Sain nimen hauskimman Muksu. On paljon tehtävää, uutta nähtävää. Vetskari auki, täältä tulee Muksu. Oh no, ei. Kraakeni! Sitten tapella. Ja nyt apua, mitä vittua tässä? Tää helvettiä. Mitä vittua, mene vittuun. Vuotaa aika paljon. No joku hoitaa, joku ampuu. Tulee äkkiä. Se torras, hei, pojat, auttakaa pojat, auttakaa! Auttakaa mua! Hele, apuja nyt perkele! Päästä irti, saatana! Miten me päästään tästä? Miten me päästään pois tästä? Yhtäkkiä vittu. Vittu mitkä tilanteet. Heti kun oltiin silleen, että missä on kaikki kraakenit. Jep. Tää on ensimmäinen kerta kun mä oon nähnyt kraakenin vittu. Oikein. Miten?
Mun pitää syödä mangoa. Päästä irti, saatanan kusimukko. Onko ymmärretty, hä? Mä teen susta kalaa paistin, saatanan ihrakasa, vittu. Sulla on mitään asiaa meidän laivaan. Mä pääsen sinne puolelle. Lonkerot. Saatana. Korjaaks joku laivaa? Eikö mä hakkaan miekalla tätä kusipäätä. Ei onnistu. aika paljon. Hei pojat, tänne on sitten vähän isompaa susia tarjolla. Hei nyt on kriittiset tilanteet. Nyt on kyllä kriittiset tilanteet, se puristaa meidän laivaa aika kovaa. Mun kun mä en pääse tästä pois. Oh, no terve! Hei, voitko... Mene pois. Mene pois. Mene pois siitä. Mä kuolenko? Mä kuolen. Sikalla vittu. Vittu sillä on pitkät lonkerot, tää helvetti. Mä menen hei, eikö sä tuolla veden alla? Sehän on veden alla muuten. Mä ilmeisesti menen. Ja tää ei ollut ihan mun päätös, mutta mä ilmeisesti menen. Tää ei niinku, no siis joo, mut ei. Siis niinku joo, mut ei. Hei, voisiko joku apuja? Hei. Hei. Mä oon lyhyt, mä en tykkää olla näin korkealla. Hei, nyt hei, apuja vähän. Jätkät, hei, täällä ei oo kiva olla, jätkät. Tule panoks, vittu. Venä, mä yritän... Ai vittu, vähän hele. No, vähän. Sori, mut meillä on nyt vähän muita prioriteetteja. Mä korjaan. Auttakai! Mä en osaa auttaa sua nyt. Meitä loppuu lankut ihan näillä näppäillä. Oh no. Koneita cannonballeja riittää. Tämä on huono. Tumota tää vittun ahtaraimen täältä. Se katos. Ei tuolla. Näkyy lonkero. Jumalauta kraken. Siellä on enää yksi lonkero kai. Oikein. Ei vaan sillä toinenkin. Ei vaan sillä. Ai vittu, yksi lonkero! Ei ollutkaan. Meillä loppuu cannonballit ennen kuin me saadaan tää alas. Ei meillä mitään lopu. Meillä loppuu cannonballit tätä mennä. Kuole nyt perkele. Tuu vaginanaama. No okei, me tarvii kyllä jotain pienemmän haulin. Hyi saatan! Mitä vittua? Se toi ei vieläkään kuole. Voi vittu. Loppu kuulokkeesta akku. Pääkalot. Joo, mulla loppu kuulokkeesta akku. Saatiinko me tapettua se? Joo, saatiin. Helvetiin hyvä.